Onpa sähäkän sporttinen Jaguari ja todennäköisesti on aika vikkelänkin vielä. Mut tuskin on kovin hidas toi viritetty Turbo Volvokaan. Tänään me selvitetään, että kumpi niistä on nopeampi varttimaille. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tällä kertaa vuoros olisi vanhan liiton perhefarkun ja vähän uudemman liiton herrasmies sporttiauton välinen kahakka, joka alun epämääräisyyksistä ja ailahtelevista keliolosuhteista huolimatta saatiin loppuun kohden käännettyä jopa Automanian historian tasaisimmaksi väännöksi, kun kisailemaan on saapunut käytännöllisyyttä ja ennen kaikkea aerodynamiikkaa huokuva, ajatonta kanttimuotoilua edustava Kartano Volvo vuodelta 1993. Ja Vollen kisakumppaniksi asettuu seksikkyyttä ja virtaviivaisuutta huokuva brittiläinen sporttibiili eli F-Type Jaguar vuodelta 2016. Näihin kisoihin saatiin käsin kosketeltava kontrasti, kun molemmat autot on alun perin suunniteltu palvelemaan täysin erilaista käyttötarkoitusta. Toinen on suunniteltu kuljettamaan suurperhe koirineen ja kauppakasseineen turvallisesti mökille, ja sitten taas toisen kanssa joutuu päättämään, että ottaako kyytiin vaimon vai tyttöystävän, kun lähtee kesäisellä kyläkiäsillä. Tänään kiskotaan perinteiseen tapaan varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin ryhdytään sen enempää rykimään, niin kysytään päivän kuskeilta, että millaisella kalustolla tänään kisataan. Sähkön sinisellä pellon reunasta pelastetulla Turbo Volvolla kisailemaan on saapunut kemionsaarelainen auton rassaaja. Morjesta Matti. Morjes. Miten johtaja? Ei tässä mitään. Tultiin tänne vähän katsomaan, miten Volvo kulkee. Noniin, Kartano Vollen kanssa vampula. Kyllä. Kertoisitko sä vähän lisää tästä sun silmäterästä? No joo, se on tämmönen vuosimalli 93, 940 Orkkisturbo ja mä oon sitä vähän kutitellut. Siinä on alustaa ja vannetta ja moottori on täysin läpikäyty ja kaikkea muutakin. Ei taida semmoista kolkkaa tästä Koslasta löytyä, mihin ei olisi isäntä koskenut. Ei oikein, ei. Siis aivan kaikki mitä näkyy niin on minun koskema. Se on mun maalaama ja mun polttama tuo konepeltikin. Ja... Se on oma signeeraus jätetty. Kyllä, totta kai. Niin se pitää. Tosiaan 4-mukinen. 4-mukinen, 2.3. Perinteinen vinokone. Perinteinen vinokone, juuri näin. Ja holsetti ilmeisesti kyljessä. 40 holsetti superi siinä. Niin. Ai että. Paljon pienempää ei löytynyt. Ei, se on semmoinen aika sopiva, just ämpärin kokoinen. Joo. Se sopii ihan kaikkiin vehkeisiin. Minkä verran tämmönen paketti suurin piirtein voimaa tuottaa? Se on noin 411 takapyörältä. Mites toi voimansiirto-osasto? Siellä on Pemarin 6-vaihteinen ZF, pikkuaski ja sit siellä on peränä niin torsenilukko ja välitys on vähän vaihdettu pidemmäksi. Mätsää sitten enemmän se Pemarin vaihteiston kanssa. Eli manuaali, takaveto ja lukkoperä, turbokone. Aika napakka paketti ja ulkonäkö on vissiin vähän kanssa muokattu on vannetta ja sen semmoista. Kyllä, siellä on JR, aidot. Ai että. Edes 8,5 ja takana 9,5 ja sen semmoista. Siellä on sitten kans isot jarrut. Ja ne on vissiin ihan tarpeeseenkin tullut, kun oot jossain radalla käynyt pyörittämässä. Joo, on, juuri näin. No niin, kyllä se tietysti kun auto kulkee hyvin, niin kyllähän se täytyy pysähtyäkin hyvin. Näin on. Mitäs sit luulet, että tuommoista hiukan erihenkistä Jaguaria vastaan tulee käymään? Joo, en tiedä. Kyllä mä väitän, että lentävistä mä varmaan vien, mutta kyllä voi olla, että paikalta tekee tiukkaa. Okei. En mä usko, että siihen on saumaa. Niin, että jännäks menee. Jännäks menee. Noniin. Saa nähdä. Kyllä. Ei muuta kuin tsempit päivän vetoihin vaan. Jes, kiitos. Nykypäivän tuunauskulttuurissa niillä paljon puhutuilla lipoilla ja läpillä on hyvin keskeinen rooli. Futuretsiltä löytyy erittäin kattava valikoima korin lärpäkkeitä laidasta laitaan, kuten hiilikuitulippoi, konetilan paneeleita, särkymättömiä komposiittilippoi, toki nämä videon mallikappaleet taisikin olla R-Golfiin eikä Skoda Octaviaan. Ja sitten tietysti löytyy ne supersuositut Maxtonin tekeleet sopurahaan kaikkiin vehkeisiin. Tällä hetkellä huipputinkinä Futuretsille yli 300 € korinosatilauksiin kaupan tekijäiseksi laadukas 9-osainen autonhoitosalkku, jolla pääset testailemaan, että mitkä tropit sopii parhaiten sun käyttöön. Ja tää kyseinen diili on 7.9. asti voimas, eli kipin kapin tilaamaan lippoi Futult, niin saapi silmäterän ulkokuoren mintiksi. Ja sit vaan takas kisailujen pariin. Ja kauniin valkoisella kaksipaikkaisella Jaguarilla kisailemaan on saapunut porilainen herrasmies. Morjesta Jalmari. Morjesta. Mitä jässikkä? Ei mitään ihmeempää. Vähän tulin testaa, että mitäs Jakke kulkee. Noniin, ai että. Ja on päheä Jakke kyllä. Juu, on tää ihan komia. Kertoisitko sä vähän lisää, että mistä pirssistä on kysymys? Tosiaan tää on Jaguar F-Type, vuosimalli 2016, bensakoneella, 6-sylinterinen kone ja
V6. Joo. Automaattiboksi varmaan. Joo. 2-vaihteinen ZF-aski. Varmaan aika napakasti vaihtuu pykälä. Joo, ihan hyvin se vaihtaa. Minkä verran jakkes löylyy on? Siinä on 340 heppaa tehtaalta suoraan, että sillä ei ole sen puolesta mitään tehty. Eli vakiokampe. Joo. Mut varmaan aika pirteästi kulkee ihan vakionakin jo. Kulkee hyvin kyllä. Ja tää on sulla tämmösenä kesäautona kaiketi. Ihan joka päivässä ajossa. Okei, et tulee talvetkin luisuteltua tän kanssa. Joo. Siinä onkin ehkä sellainen niin astet pramempi penkanlevitin. Joo. Mites niin onko tää täysin orkkis vai onko edes mitään vannetta tai mitään vaihdettu? Vanteekki on ihan orkkikset, ainoa mitä tähän vaan itse tehty, niin ikkunat tummennettu. No eipä tämmönen paketti kuin paljon sen kummosempaa vaadikkaan. Joo, ei vaadi. Mitäs luulet, että Jakken kanssa tulee vanhan liiton kartanovolvoa vastaan käymään? Kyllä varmaan aika tiukat kisat tulee, että saa nähdä miten käy. Täysillä saa polkea vai? Joo, kyllä täysiä saa painaa. No niin, ei muuta hei kun tsempit kisoihin. Jaetaan tähän väliin dopit päivän kuskeille, niin ei iske väsy kesken vetojen. Ja kuunnellaan perään vielä, että millaista metakkaa nämä vehkeet tuottaa. Kyllä murisoo. Mitä helvettiä? Tärähti niin lujaa, että meinas tukka lähtee päästä. Hyökätään sitten lentävien lähtöjen pariin, jotka tarjoaa Future Rivalia, vähän käytetyt autot, omaksi tai yksityisleasingillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Lähdetään katsoa, että kulla ei käy. Kyllä ankarasta suhisee volle ainakin. Ekas rullaavas lähdös Volvo täräyttää itsensä komiasta kärkeen Rolling Loungein voimin ja säilyttää johtoaseman aina maaliviivalasti ja ottaa rehdin voiton kotiin. Kuuluuko toikin Volvosta? Terve, terve! Terve. Eka kiskas on otettu. Joo. Kullai meni. Ehkä vähän toi lähtö vähän jäi pieleen. Okei. Oliko sul, mikä vaihde sulla oli pesässä, kun sä lähdit tästä viivalta vai katteliko En sä? laittanut rattiin, rattivaihteella vaan meni ihan sportilla vaan. D päällä. Joo. Okei. Mites seuraavaan, nostetaanko lähtönopeut vai kullai vai Voidaan lasketaanko mennä vai samalla? Joo. Alright. Lähdetään koittaa Joo. uutta sit perään. Yes. Kiitoksia. Sieltä tulee Maire sinisen kartanovolvon kepittäjä. Niin tulee. Taisi aika hyvin mennä. Joo, vähän se jotain tuntuisi, että se alkoi vähän rötämään tossa, mutta en tiedä. Ihan hyvin meni. Joku kauppaa menisi tällaisella farmarivolvolla. Joo, kyllä se pyyteettömästi se palvelee. Joo. Käytitkö sä nyt sitä Rolling Loungea? Joo, kyllä. Hyvin se ampas kyllä. Kyllä. Ja hienosti se suhina kuuluu niin ihan tuolta perältä asti tänne. Varmasti. Se tosi siisti ääntä pitää. Niin millä vaihteella sä lähdit kiskomaan? 2. Okei, ja oli toimiva pelikirja. Joo, kyllä. Se Selvä. oli 3900, niin siihen niin. Ja Siitä naukasee. tuosta noin punainen nappi ylös. Ja se on se Rolling Loungein nappa. Kyllä. Alright, koitetaanko uutta putkea sit vaan? Kyllä, mun Yes. puolesta. Loistavaa. Sitten vaan samaan kaavan kanssa seuraavaan lentävään lähdön pariin. Nyt taisi Jakke pikku rajarirallin paukuttaa tohon noin.
Toka veto noudattaa hyvin samankaltaisia askelmerkkejä kuin ensimmäinen, mutta tällä kertaa Jakke-kuski täräyttää vielä pikku rajarirallin sekä hölläilee hyvissä ajoin ennen maaliviivaa, joka viimeistään sinetöi Volvo-kuskille reilun voiton. Rykästään sitten vielä viimeinen lentävä lähtö alta pois. Katsotaan, josko tällä kertaa saataisiin vähän tiukempi matsi aikaiseksi. Vähän oli snadisti ehkä tommonen niin epämääräisen näköinen toi lähtö. Taisi Jakke painaa taas hiukan rajarirallia siihen. En mä tiedä, oliks Volvollakin jotain pieniä, niin niin ehkä... Oh! Kolmas lentävä lähtö noudattaa hyvin pitkälti samaa kaavaa kuin 2 aikaisempaakin, mutta tällä kertaa saadaan Ukkosen herrat pikku Bonari show. Sanoin ehkä... Oh! Mitä helvettiä? Jonka johdosta ainakin juontajalla on melkein savet pöksyis. Jaa, Volle vaan jatkaa voittoputkea. Kyllä, näin se näyttäisi. Miten sä pidit pikku tsekkaustuokioinen viimeistä vetoa, niin löytyisikö jotain, miksi rötää vai? Ei, se on Puola, se on näin, se kuumenee tuossa niin helvetisti. Okei. Mulla on vaan hukkakipinä Puola, niin Volkkari 1.4 TS:istä otettu. Niin. No totta kai, mutta ei mitään kriittistä kuitenkaan, että pystytään jatkamaan vielä. Ei mitään, antaa soittaa, ajaa vaan. Kyllä. Otitko sä samalla vaihteelta matalemman lähtönopeudella kakkosella? Joo, kakkosella. Noniin, ja se oli hyvä setti. Otetaan varmaan hetki pientä sateen suojaa ja tsekkaillaan tilannetta ja sitten jatketaan paikalta lähtien kanssa. Volvonkin moottori voisi ehkä tykätä siitä öljylämmöt 95. No niin, ehkä sillekin huilitauko tekisi terää sitten. Se voisi ehkä olla. Yes. Ei mitään. Okei, nyt tulee sen verran kuvin vettä ihan pikaa haastista. Nyt annettiin pikku rajariralli vissiin taas. Joo, taas kävi sama kuin äsken. Okei. Otetaan pieni tauko ja jatketaan sitten. Jes, kiitoksia. Tässä välissä mentiin hetkeksi pitämään sadetta, mutta mennään me porukalla hiukan ajasta taaksepäin, kun vettä ei tullut mistään muualta kuin EcoPowerin tehokkaasta akkupainepesurista. Sen kanssa saatiin taas näppärästä hiekkatiellä tälmääntyneet autot puhtaaksi kuvailui varten, ja menkähän ottaa koko EcoPowerin akkutyökonevalikoima haltuun, joko oikein konekaupan nettisivuilta tai sit heidän liikkeessä paikan päällä. Ja nyt päästäänkin sit paikaltaan vetojen pariin, joissa automaatilla ja launch controlilla varustetulla Jaguarilla on todennäköisesti aika iso etu. Ekas paikaltaan rykäsys F-type Jaguari irtoo hiukan kartanovolvon jälkeen viivalta, mutta Jakke kelaa nopeasti vanhan vinokonevolvon kiinni ja loppumatka taitaankin täysin rinta rinnan. Ja 400 metrin päätteeksi brittiläinen herrasmiesauto ottaa täpärän voiton kotiin. Morjesta! Eka paikaltaan veto kiskastu. Joo. Millattis meni? Ihan hyvin. Vähän lähtö jäi, mutta siltäkin taidettiin viedä ihan inaa. Kyllä oli aika lähellä. Okei, et oli tosi tasainen veto. Oli tosi tasainen. Okei, sä lähdit launchin kanssa? Joo. Kyllä. Ai perkkele. Mites vaihdoitko nyt itse vaihteet vai? Ihan vaan automaatilla. Noniin. Varmaan samaan reseptin kanssa sit seuraavaa. Joo. Noniin, jatketaan. Yes. Kiitos. Noniin. Paikalta nykästiin ja vetokepitkin on ehjiä vielä. Joo, toistaiseksi. Millais se meni? Ihan jees. Oli jäänyt furnisräikkäri tonne päälle äkkiä tosta noin
vauhdissa otin pois. Ja sä näppäsit sen Joo, tuota tasan. Okei. Lykkäsin, olisiko ollut 3, niin pois päältä. Niin et sen kanssa ei kierrä ihan niin pitkälle kuin normaalisti. Ei, se on noin 6 tonnia. Sun oli tarkoitus siis ihan tietysti ilman sitä alustasti ottaa. Joo. Okei, otetaanko seuraava ilma? Joo. Okei, lähdetään testaamaan uudestaan. Joo, lähdetään vaan. Yes. Sitten vaan huipputasaisen ykkösvedon jälkeen seuraavaa uuniin. Katsotaan kullaisiin sit käy. Tymäkästä lähti Jakke paikalta. Eipä oo kyllä ollenkaan startis moittimista. Ihan mahdoton sanoa, että kulla ei kävi. Tokas paikaltaan vedos reaktioajat ovat täsmälliset ja taivalta taidetaankin pitkän matkan aivan rinnatusten, mutta viime metreillä Volvo ottaa loppuspurtin ja nykäisee voiton kotiin noin pitkällä akselivälillä varustetun seiskasarjalaisen Pemarin mitalla. Hallo. Toka paikaltaan veto rykästy. Joo. Millattis se meni? No se meni ihan ok, mutta kyllä hiukan taisi nyt jäädä tällä kertaa. Okei. Ja sä otit taas tietysti launchin kanssa ja sama setti kuin äsken. Millainen vaihdelaatikko-ohjelma sulla on niinku päällä? Onko sulla joku sportti tai? Päällä, juu. Okei. Ja se on varmaan semmonen, että se kierrättää pisimmälle ja näin. All right. No, seuraavaan varmaan sit vaan nilkka suorana ja näytetään Volvolle. Atteri koittaa vielä läpsyä, että jos päästäis vielä ohi. Joo, tosta mä tykkään. Ei mitään, lähdetään sillä reseptillä koittaa. Hei! Jaha, tais toka paikaltaan veto mennä Vollel vai? Joo, meni. Vaikka vähän pätkiikin. Okei. Se pari kertaa varmaan löi liaskoakin tuossa, kuulus varmaan semmoinen paukahu. Joo, pauke kuuli ainakin tuossa kun tuli sit takaspäin. Niin Joo, no, mutta se oli vaan tuo pauku. Annettiin yleisölle. Joo, niin sanotusti. Me tuossa alettiin kuuntelemaan, että alkoiko säkyillä sampumaharjoitukset vai mikä pauke semmonen. Taisi alkaa. Kartano Vollehan se. Mutta onko se, veikkaaks, että se on se sama Puola vaiva? Se on Puola, loppuu kesken. Okei. No. Ei mene mikään rajoitus, ei mene päälle, ei mikään liini, ei mene niinku liian laihalle eikä mikään. Niin kaikki näyttää täällä ok. Okei. Niin, onko se tässä vetojen aikana mennyt pahemmaksi vai? On, tuntuu siltä. Okei. No, josko se yhden vedon ja kotimatkan vielä kestäisi? Joo. Mitä pykälää saa syöttää tuolla loppupäässä? 5. Okei, kyllä se alkaa jonkun verran vauhtiikin olemaan. Joo. Ei mitään, koitetaanko kerran sit vielä? Koitetaan kerran vielä. Vetari kestäisi. Ja kyllähän ne kestää. Sit vaan paljon puhutus kutkuttelevassa tasatilanteessa viimeisen paikaltaan lähdön pariin. Nyt oli hyvän näköinen startti. Oli niinku oppikirjamainen suoritus. Viimeisessä vedos molemmat saa nappistarti aikaiseksi ja tällä kertaa Jakke hiippailee koko matka hiukan karkuun ja 400 metrin päätteeksi Jaguari ottaa voiton kotiin noin parin auton mitalla. Sitten päästäänkin hämmästelemään erittäin mielenkiintoisia tilastomerkintöjä. Nimittäin nämä molemmat pirssit suoritti varttimailin tarkalleen samaan aikaan, eli 13,47 sekuntia. Näin lukemilla ei valitettavasti päästä ihan Automanian top 15, mutta ensimmäistä kertaa meidän historiassa kisapari oli niin tasainen, että aika oli 100 sekunnin tarkkuudella sama. Ja 0-100 puolestaan taittu niin ikään myös hyvin samankaltaiseen aikaan, kun manuaali Vollen ajaksi merkataan 5,67 sekuntia ja Jakke nakuttaa 100 ajassa 5,72 sekuntia.
Alkuun oli vähän hässäkkää kelien ja kaiken muunkin osalta, mutta onneksi loppuun kohden saatiin tosi tasaiset väännöt aikaiseksi. Nyt vaan ensi video. Se on moro!